Hunger Gamesia. Mitä? Joku vei mun Indivistä kamat. Joo. Mitä järkeä tossa oli? Sä olit jaksanut kaivaa siinä sun. Mitä järkeä spawn-killaamisessa oikeesti on? Siis joku tyypit niinku vaan sille spawn-killaa. Ohitetaan seuraavan pelin sois. Moi moi. Moi. No niin, Skywars ja Hunger Games ja Witchcraftissa. Tosiaan jos huomaatte tuolta, mikä on tuolla ylhäällä. Mä en pysty näyttää sinne. Mulla on yksityinen chesti kyllä, mistä tulee ihan... Käyttäkääkää. Mitä? Mä rupesin bukansa silleen. Joo, mutta otetaan vaikka toi tosta. Mistä täällä on muuten tarkkuja? Tuolla on yksi arkku, joo tuolla on tänne meni näitä tyyppejä. Mä tiedän sen takia, että täällä on näitä arkkuja. Älä jää mun kanssa tappele. Turhaa yritys. Mitä se hakkaa? Oikeesti hakkaako jotain ilmaa? No joo, nyt minä lähden. Mitä oikeesti? Joo, se jätti mut sentään rauhaan. Silloin oli kivi toi juttu. Mä en kerkeä sanoa nyt. Mulla on niin jännä paikat, en mä kerkeä sanoa mitään. Onneksi se päästi mut rauhaan, koska se taitaa olla se sama tyyppi, mikä oli viime jaksossa spawn-killas, mutta tuolla samalla aseella. Anna-Liisa. Kato näin. Tosiaan, missä se ne muut tyypit on, koska... No, mulla on Anna-Liisa, mutta... Okei, se tehnyt damage. Turha toivo. Vaikka tuonne pieni luutti. Pysähdys. Pääsääks tonne ylös? Takana pääsee, on myös ennenkin käynyt. Tin. Melkein full iron, siis mitä ihmettä? Kattokaa. Kypärää vaille full iron. Tää on niinku varmaan niinku paras Hunger Games ikinä. Siis mun kanavalla tää on ensimmäinen Hunger Games ikinä. No paras, no pitää olla paras, koska ei mulla muuta Hunger Games ole kuin tämä. Sitten kun mä uppaan se, mulla on toi intro, se on toi Mineseepojan tekemä. Kirjoittakaa, jos haluatte sen kanavaa katsoa tai tilata jotain, niin kirjoittakaa YouTuben hakuun tälleen. Tai molemmilla löydätte MC-poika tai Mineseepoika. En näytä mitään. Mutta jommalla kummalla siis Mineseepoika tai ihan vaan MC-poika. Jommalla kummalla sen löytää. Mut. Pypärää vaille full iron. Ihan ok luuti. Sitten pääsee sisään tosta. On varmaan niinku tän servun tällä. Sanoiko joku siellä katsoi sitä povista jotain. Alko nyt mulla on povi. Ei niin, oliks täällä jotain? Onks täällä ollut jotain? Vai oliko? Mä en oo enää varma. Joo, ei ollut. Tää me katsottiin. Mulla on tää povikki, jos tulee hätätilanne, koska voi sitten vaan povittaa, mutta mä uskon. Mistä täällä olisi tuolla tyyppi? Sekin rupesi shiftaa.
Joo, se tietää, että täällä on joku. Mä ihan sillä kuolen tälle. Tuolla on tosi hyvät kamat. Onko mä shiftissä? Oonhan mä. Lagauksilla tai jotain. Tinttidi. No voitteko te niinku tiimata tai jotain? Oh. Nyt mä häviän tälle. Timumiakka! Noniin. Tämä matsi oli tässä. Muistakaa panasteli nappia. Tilata kanava. Toi saa multa full ironit. Tuolla oli timumiekka. Toi sai tier 2. Mutta ihan hyvin tääkin matsi meni. Muistakaa tykätä videosta. Tämä on näköjään näkymätön, mutta ihan sama. Silti muistakaa tykätä videosta ja se on moi moi.